Kiitos vaan haasteesta, Maikku. Luulin selviäväni, että ei kukaan mua tähän hommaan haasta, mutta pakkohan se on sitten vastata haasteeseen. Eli tehtävänähän on hölmöillä jotakin hassua hevosten kanssa ja samalla vähän sihauttaa. Kaikenlaisia ratsastusvideoitahan on jo nähty ja vaikka mitä akrobatiaa ja temppuja hevosten selässä ja muuallakin, mutta nyt aion yrittää jotakin sellaista, mitä ei kyllä kukaan muu ole tainnut vielä aiemmin uskaltaa edes yrittää. Eli varusteetonta ratsastusta Shetlandin ponilla. Kuulostaa ehkä helpolta, mutta sitä se ei todellakaan ole. Tässä on minun ratsuni Ispe. No niin, ollaanko sitä valmiina? Mitenköhän tässä käy? Ops, ainakin olen päässyt kunnialla selkään. Kuten näette, Shetlandin ponin kesyttäminen ei ole ihan niin yksinkertaista. Mutta tämä sen sijaan on. Haastaisin seuraavaksi vastaamaan tähän tehtävään Katja Suontaustan, Sanna Ekosen, Elina Koson sekä Miina Lahtisen. Aikaa on 24 tuntia ja jos ette onnistu haasteessa, niin 12 tölkkiä mustaa fitsiä tähän osoitteeseen. Kiitos!